Me tiedetään, missä sä asut. Susta joutuu ikinä mitään. Saat vielä napin notsasta. Tumpelle. Toivottavasti sä kuolet. Pitäis lähettää Siberiaan tollaset. Sä huvotat mua. Viet turhaa tilaa. Maapallolla. Saunan takana on tila. Sinun on varoisin pimeällä kujalla. Toivoisin, että et ois ikinä syntynyt. Te ootte kaikki loisit. Pakkosterilisaatio tollasille. Kaikki on vielä nostaa. Älä opeta vihaamaan. Vihapuhe voi olla rikos. Opeta välittämään. Hashtag kivapuhe. Hyvää huomenta, hyvät naiset ja herrat. Valitan, että poliisi uuden videokanavan poliisitubeen julkistaminen alkaa kovin vakavissa tunnelmissa. Mutta vakava ja tärkeää on myös avausvideon aihekin. Yleinen talous- ja turvallisuustilanne on herättänyt vahvoja tunteita, lisännyt osaltaan vastakkainasettelua. Ilmapiiri Suomessa on muuttunut kylmemmäksi ja kovemmaksi. Tämä näkyy erityisesti sosiaalisessa mediassa. Poliisin tietoon tulleiden epäiltyjen viharikosten määrä on lähtenyt jyrkkään nousuun. Toissa vuonna kasvua oli huolestuttavan paljon, yli 50%. Poliisin tilastot ovat vain heijastus todellisuudesta, sillä uhritutkimuksen mukaan häirinnän tai vihapuheen kohteeksi joutuneista vain joka viidennes ilmoittaa asiasta jollekin taholle. Vielä harvempi ilmoittaa poliisille. Ja nyt puhun myös omasta kokemuksesta. Olen itsekin joutunut vihapuheen kohteeksi, mutta jättänyt siitä ilmoittamatta. Seuraavilla kerroilla saatan toimia toisin ja kehoitan tätä muitakin pohtimaan osaltaan. Ihan mitä tahansa ei pidä kenenkään sietää. Poliisin verkkosivuilla voi antaa nettivinkin tai tehdä rikosilmoituksen. Miksi vihapuheesta sitten pitää olla huolissaan? Vihapuhe ja kiusaaminen ovat polku syrjäytymiseen. Syrjäytyminen puolestaan aiheuttaa henkilökohtaista kärsimystä, mutta se on myös sisäisen turvallisuuden suurin uhka. Pahimmillaan se johtaa väkivaltaiseen radikalisoitumiseen ja ekstremismiin. Joidenkin arvioiden mukaan viidennes nuoristamme ovat syrjäytymiseen johtavalla polulla. Syrjäytyminen on laaja yhteiskunnallinen kysymys ja poliisin mahdollisuudet vaikuttaa siihen yksin ovat varsin rajalliset. Kun turvallisuusviranomaisia tarvitaan, ollaan oikeastaan jo aina myöhässä. Me kuitenkin yritämme ja pyydän siihen teitä kaikkia mukaan. Tasavallan presidenttimme sanoi, sinä voit hyvin, kun kukaan ei voi pahoin. Siis auta, minkä voit. Syrjäytymistä voidaan torjua puuttumalla vihapuheeseen. Suomessa sananvapaus on yksi perusoikeuksistamme. Sillä tarkoitetaan jokaisen oikeutta ilmaista, julkistaa ja vastaanottaa mielipiteitä, tietoja ja muita viestejä kenenkään ennalta estämättä. Suomessa ei ole siis ennakkosensuuria. Sananvapauden piiriin kuuluvat myös sellaiset tiedot tai mielipiteet, jotka koetaan esimerkiksi järkyttävinä, häiritsevinä tai epämiellyttävinä. Sananvapauteen liittyy oleellisesti myös vastuu sanoista. Sananvapauden suojista ei sallita muiden perusoikeuksien tai ihmisarvon loukkaamista. Rangaistavaa vihapuhetta voi olla esimerkiksi kiihoittaminen kansanryhmää vastaan, laiton uhkaus, kunnianloukkaus tai yksityiselämää loukkaavien tietojen levittäminen. Se voi ilmentyä henkisenä väkivaltana, nimittelemisenä tai häirintäviesteinä. Vaarana on, että sanat johtavat tekoihin. Siksi me poliisissa tehostamme tämän vuoden aikana puuttumista vihapuheeseen ja viharikoksiin. Toukokuussa julkaistun sisäisen turvallisuuden selonteon sisällössä selonteko nostaa esiin kaksi tärkeää havaintoa. Turvallisuusympäristömme on voimakkaassa muutoksessa, eikä turvallisuus synny yksin turvallisuusviranomaisten toimenpitein. Olemme miettineet tätä paljon,
miten voisimme suojella ihmisiä rikoksilta ja onnettomuuksilta ennalta ja toisaalta vaikuttaa siihen, miten he voivat suojautua itse. Keinoja on lukuisia ja yksi keino on viestintä. Asioista on puhuttava, niistä vaikeistakin. Tietoja ja neuvoja on oltava ihmisten saatavilla. Tarvitaan myös oivallusta, tunteita, ehkä huumoriakin. Tätä kaikkea olemme lähteneet uudella kanavallamme tavoittelemaan. Te katsojat päätätte sen, miten olemme siinä onnistuneet. Lopuksi haluan muistuttaa, että poliisin videokanavalla esiintyvät ihan tavalliset suomalaiset, virkamiehet, opiskelijat, nuoret ja lapset. Esimerkiksi juuri äsken nähdyn vihapuhevideon lapset ja heidän vanhempansa ovat uuden kanavan sankareita. He ovat valmiit puolustamaan asiaa, jonka kokevat tärkeäksi. Haluan kiittää tuotantoyhtiö Aito Media-projektin ammattitaitoisesta johtamisesta ja sparrauksesta. Haaga-Helia ammattikorkeakoulun journalistiikan opiskelijat ja heidän opettajansa ovat löytäneet poliisin työstä näkökulmia, joita emme olisi itse keksineet. Viestintätoimisto Recommended on taas antanut kanavalle sen raikkaan ilmeen. Ja kiitos niille kaikille kymmenille poliisin oman hallinnon ihmisille, jotka ovat heittäytyneet mukaan koko persoonallaan. Heidänkään ei olisi ollut pakko tehdä sitä, mutta he haluavat. Toivon, että poliisitube ja siinä julkaistavat ohjelmat herättävät osaltaan keskustelua meidän kaikkien yhteisestä turvallisuudesta. Olemme itsekin valmiita tuohon keskusteluun osallistumaan. Tänään iltapäivällä asiantuntijamme ovat vastaamassa vihapuhetta koskeviin kysymyksiin sosiaalisessa mediassa. Mutta nyt on aika laittaa kuvat liikkeelle. Tervetuloa katsojat poliisitupen pariin. Ja tervetuloa lavalle Niina ja Sami. Kiitos Seppo Kolehmainen. Tervetuloa myös meidän puolesta tähän poliisitupen avajaisiin. Minä olen Nina Juurakko-Vesikko. Ja minä olen Sami Hätönen. Ja tervetuloa mukaan myös katsojat siellä internetin puolella Suomen poliisin Facebookissa. Ja tuolla netissä kun käytte keskusteluja, voitte kommentoida tilaisuutta hashtagillä poliisitube. Seuraavan 3 vartin aikana me opastamme sinut poliisitupen pariin. Poliisitupe löytyy siis YouTubesta nimellä Poliisitupe. Ja Poliisitupessa on 6 eri kategoriassa ohjelmia, ja te näitte niistä äsken tuon ensimmäisen esimerkin. Täällä paikalla on paljon ohjelmien tekijöitä ja meitä päähenkilöitä, ja meitä kaikkia voitte haastatella tämän tilaisuuden päätteeksi. Pysähdytäänpä kuitenkin näin aluksi heti ensimmäiseen ohjelmaformaattiin, jonka nimi Pysähdy kertoo sen kanavan keskeisimmän tarkoituksen. Eli meillä on tarkoitus herättää keskustelua tärkeistä yhteiskunnallisiin turvallisuuteen liittyvistä asioista ja herättää myös keskustelua niistä. Pysähdy-kategoriassa tullaan käsittelemään tilanteita, joissa poliisi ei ainoastaan kehota pysähtymään, vaan se käskee pysähtymään. Kuvaamme lavastettuja tilanteita, joissa poliisin tehtävänä on pysäyttää terveyden tai hengen vaarantava toiminta. Nämä videot kuvataan 360 asteen tekniikalla, mikä mahdollistaa sen, että katsoja voi ikään kuin hypätä sinne poliisin saappaisiin ja kokea, miltä se poliisityö todellakin tuntuu. Tapahtumat ikään kuin vyöryy siinä ympärillä. Ja nämä ensimmäiset jaksot julkaistaan keväällä, ja muistakaa tässä suhteessa hashtag pysähdy. Mennään heti suoraan toiseen ohjelmakategoriaan ja videoon. Moi, mä oon Sami. Tämä on mun ensimmäinen vlogi. Tällaista virkatehtävää ei ole ennen vielä tullut vastaan, joten katsotaan, miten tämä onnistuu. Mutta lähdetään liikkeelle kuitenkin mulle tutulla aihealueella. Mä puhun teille valokuvauksesta. Mä oon harrastanut valokuvausta ihan pienestä alkaen ja tuonut sen onnistuneesti myöskin työpaikalle. Eli olen kuvannut tuolla kenttätehtävissä, sittemmin poliisiammattikorkeakoululla kouluttajan tehtävissä. No nykyisissä tehtävissä Pohassa se on vähän hankalampaa, mutta onneksi mulla on mittava arkistokuvia, joista valita. Eli mä kerron nyt taustoja viime vuoden 9 suosituimmasta Instagram-kuvasta. Vähän missä ne on otettu ja mitä niihin liittyy.
Eli tämä on luontainen jatko sille Instagramille. Ensin tämmöinen kiva joulupukkikuva. Tämä on otettu päällystöopiskelijoiden vuosikalenteria varten, ei korvatunturilla, vaan poliisien mökillä. Sitten mulle hyvin tuttu aihealue, eli poliisiautot. Tässä kuvassa on tämmöinen tunnukseton poliisiauto, jota käytetään lähinnä liikenteen valvontaan ja ajotapavalvontaan. Ei eroa millään tapaa normaalista poliisin partioautosta, paitsi että tästä puuttuu ne näkyvät poliisitunnukset. Ja samoilla teemoilla jatketaan. Tässä on mörkö, tai oikeastaan yksi niistä. Eli näitä on useampia poliisin käytössä ja niitä käytetään lähinnä joukkojen hallintatehtävissä. Eli esimerkiksi itsenäisyyspäivänä Helsingissä, niin melkein kaikki Suomen mörköt oli kokoontuneena sinne. Koirat tuntuu kovasti kiinnostava Instagramissa ja tässä on ihan tämmöinen peruskoirapartio. Kuva tosin on lavastettu, ei ole miltään aidolta keikalta. Ja tässä on käytetty 3 salamavaloa ja se saa aikaan tuommoisen syvyysvaikutelman, minkä takia joku jopa epäili Instagramissa, että tämä kuva olisi kuvan manipulaatio, mutta se ei ole. Sitten tämä kuva on hyvin tunteita herättävä. Ensinnäkin siitä syystä, että tämä linkittyy vahvasti tuohon Vihdin viime kesäisiin tapahtumiin. Ja itse asiassa mun piti julkaista tämä silloin hyvin lähellä sitä ikävää sattumaa, jossa yksi poliisimies sai surmansa ja yksi haavoittu vakavasti. Ja tässä kuvassa harjoitellaan juuri semmoisia tilanteita varten. Eli tässä on tilanne, jossa on loukkaantunut poliisimies ja häntä hätäevakuoidaan parhaillaan tässä kuvassa puolustusvoimien Pasi miehistön kuljetusvaunuun. Eli osa niin kuin hyvin lähellä todellisuutta ja hyvin lähellä sitä Vihdin tapahtumia. Tämä on alipäällystökurssin harjoituksista, eli ei tosi tilanteesta. No sitten seuraava kuva. Koirat edelleenkin kiinnostaa. Tässä on koiralla lentävä koiramies ja olen itsekin päässyt sinne heijastuksen myötä kuvaan. Tämä on myöskin alipäällystökurssin harjoituksista tämä kuva. Sitten on meidän katuhaukat eli moottoripyöräpoliisit. Heidän koulutuksestaan tämmöinen ryhmäkuva. Ja meille erittäin tärkeät joukkojen hallintajoukot, eli niin sanotut jouhat. Tämä on jouhaharjoituksista tai jouhakurssin harjoituksista, iloisesti hymyileviä jouhamiehiä raskaissa suojavarusteissaan. Ja mörkökin siellä komelee taustalla. Vuoden suosituin kuva, yllätys yllätys, koirakuva. Tämä kuva on jo useamman vuoden takaa Hyvinkään poliisiaseman takapihalta, jossa poliisikoira Sepe siinä terhakkaana poseeraa kuvaajalla. Nämä poliisikoiran pennuthan opetetaan tulevaan ammattiinsa jo ihan pienestä pitäen, eli ne kulkee tuolla partion matkassa, jotta ne oppii sen ympäristön ja sitten vähitellen pääsee sitten koulutuksen myötä niihin työtehtäviinkin kiinni. Mutta siinä oli nämä 9 suosituinta. Itse olisin ehkä valinnut hieman toisin. Vähän jo jännittää, että mitkä on ensi vuoden suosituimmat. Koitetaan tuottaa uutta materiaalia ja kaivaa arkistoja, jotta löytyisi vanhoja mielenkiintoisia kuvia. Seuraavan vlogin aiheena mä kerron teille tästä paikasta, missä mä nyt olen, mikä tämä on, mitä täällä tehdään. Pysykäähän kuulolla. Siis mitä Sami, ehditkö sä oikeasti tehdä töitä ollenkaan, kun sä oot tubessa ja kuvaat ja... Sanotaanko näin, että eihän sitä muuten ylikomisarjoksi pääsisikään. On sitä jotain muutenkin tullut tehtyä ja tämä on hyvin pieni osa sitä arkea. Mutta poliisitubessa siis vlogataan ahkerasti. Meillä on kanavalla reilut parikymmentä vloggaajaa ja uusi vlogi julkaistaan pari kertaa viikossa. Nämä vlogit antaa meille mahdollisuuden reagoida heti, kun poliisilta odotetaan reagointia tai itse katsomme sen aiheelliseksi. Näissä vlogeissa asioita voidaan käsitellä myös hyvin henkilökohtaisella tasolla. Joka tapauksessa näiden tarkoituksena on lisätä viranomaistoiminnan läpinäkyvyyttä ja tehdä poliisista entistä lähestyttävämpi. Kyllä vaan, ja me odottammekin innolla, että päästään kunnolla vauhtiin. Nimittäin meille on annettu käytännössä täysin vapaat kädet. Voimme kertoa omasta työstämme, sen taustoista, omista kokemuksistamme ja myöskin vakavimmista asioista, herättää sitä keskustelua. Aiheet voi tosiaan vaihdella ihan siitä poliisin arkisesta työstä tämmöiseen yhteiskunnallisen keskustelun herättämiseen. Ja meillä on täällä useita vlokkareita paikalla tänään, ja tässä vaiheessa olisi ehkä syytä esitellä teidät, joten olkaa hyvä ja nouskaa ylös.
Ja kun kuulette teitä kutsuttavan, niin heiluttakaahan iloisesti, jotta tiedetään, kuka on kuka. Ja ensimmäisenä Kaakkois-Suomen poliisilaitokselta Tiina Ahtiainen. Itä-Uudenmaan poliisilaitokselta Seppo Iäs. Kaakkois-Suomen poliisilaitokselta Mikko Kvist. Poliisiammattikorkeakoulusta Emma Salonen. Poliisihallituksesta Elina Katajämäki. Ja Sami Hätönen. Kyllä vaan. Ja Oulun poliisilaitokselta Lauri Nikula. Lounais-Suomen poliisilaitokselta Riku Sukari. Sisä-Suomen poliisilaitokselta Tommi Juvonen, Tuomo Korhonen, Kai Suonio, Markus Kärkkäinen ja Niina Juurakko-Vesikko. Ja Itä-Suomen poliisilaitokselta Marko Kilpi ja Arto Tynkkynen. Ja tosiaan kaikkia heitäkin on mahdollisuus haastatella tämän tilaisuuden päätteeksi. Kun me loppusyksystä, kiitoksia, voitte istua. Kun loppusyksystä suunniteltiin porukalla tätä tulevaa vlokkausta, että mistä aiheesta me kirjoitettaisiin, niin me saatiin idea tämmöisestä kivapuhe-kampanjasta ja kivapuhe-chatista, koska me halutaan omalta osaltamme tuolla sosiaalisessa mediassa harrastaa kivaa puhetta sen sijaan, että puhuttaisiin aina rumasti toisillemme, tutulle ja tuntemattomille. Me haastetaan sinutkin mukaan, juuri sinut myös siellä Facebookin ääressä. Ja itse asiassa ennen tämän tilaisuuden alkua me kuvattiin jo yksi Kiva puhe-kampanjavideo, ja se tullaan tänään julkaisemaan siellä poliisitubessa. Muistakaa, hashtag Kiva puhe, ja ota sinäkin kantaa. Ja tähän liittyen me pidämme myös Kiva puhe-chatin tänään Suomen poliisin Facebook-profiilissa ja Twitterissä. Ja se tapahtuu tänään siis kello 15-17. Haluamme antaa teille vinkkejä ja vastata teidän esittämiin kysymyksiin. Ja ideahan on älä opeta vihaamaan, opeta välittämään. Hashtag kiva puhe. Ja eiköhän katsota video. Alma piirtää sohvalla, kun hän huomaa, että äiti näppäilee vimmatusti pädiä. Mitä sä teet, äiti? Mä kirjoitan viestiä yhden poliitikon Facebook-seinälle. Mä annan sen todella kuulla kunniansa. Miksi sä kirjoitat sen sinne? Miksi sä et sano sitä sille suoraan? No, nää on kyllä semmosia asioita, että en kyllä kehtais suoraan päin naamaa sanoa. Alma ei ymmärrä äidin käytöstä ja hän puuttuu asiaan. Poliisileijona. Kuules, äiti! Se oli tosi tuhmasti tehty. Miltä susta tuntuisi, jos joku kirjoittaisi susta noin? Se voi olla jopa rikollista. Kiusaamista on myös toisen haukkuminen Facebookissa, ikävien viestien kirjoittelu ja kaverin kuvien ja tietojen levittäminen. Nettiin kun laitat inhottavan solvauksen, niin kohta joudut maksaa mahdottoman korvauksen. Koska kaikki mitä sinne laitat, sinne myöskin jää. Ja sitä onkin vaikea käsittää. Aivan niin, aivan niin, aivan niin, aivan niin. Vertaisin sitä tatuointiin. Varo siis, varo siis, varo siis, varo siis. Älä laita some mitä tyhmää viis. Aivan niin, aivan niin. Vertaisin sitä tatuointiin. Varo siis, varo siis. Älä laita some mitä tyhmää viis. Poliisi leijona. Poliisi leijona. Jahas, poliisileijonahan on tunnettu monenlaisista tempauksista, kuten näkyy. Sinua ei ilmeisesti tarvinnut paljon tähänkään houkutella mukaan. Ei tarvinnut, ei. Lapset on erityisen lähellä poliisin sydäntä ja poliisileijonan sydäntä, kyllä. Me halutaan tuottaa lapsille suunnattua sisältöä, missä lapset näytetään osaavina tekijöinä. Ja nämä sarjat, jotka heille on kohdistettu, on siis lähinnä päiväkoti- ja alakouluikäisille.
Ne on hauskassa ja helpossa muodossa esitettyjä tietoja ja toimintaohjeita lasten arkeen. Ja teemoina näissä Poliisileijona-ohjelmissa ovat muun muassa liikennekäyttäytyminen, liikennesäännöt, eksyminen ja kiusaaminen. Ja kaikki jaksot löytyvät myös ruotsinkielisinä, eli hashtag poliisileijona, hashtag poliisileijunet. Ja musiikki on olennainen osa näitä poliisileijona-jaksoja. Kaikissa sarjan jaksoissa on mukana Helsingin poliisisoittokunnan kappale, joka liittyy jollain tapalla siihen teemaan. Ja mukana on myös Espoon Sunan koulun kuoro, johtajanaan Tiina Raula. Helsingin poliisisoittokunta, olkaa hyvä. Mikä loistaa pimeässä? Se on taivaan kuu, johon kaukaa auringosta valo heijastuu. Mikä loistaa pimeässä? Se on taivaan kuu, mutta siellä loistaa myöskin ihan joku muu. Se on heijastin, hei hei heijastin, oma heijastin, hei hei heijastin, oh. Heijastin on hyödyllinen, kun on pimeää. Heijastimen käyttäjä ei auton alle jää. Muista aina heijastin, kun pitkin tietä käyt. Heijastimen avulla myös pimeässä näyt. Mikä loistaa pimeässä? Tietenkin. Pienen tähden lailla loistaa myöskin heijastin. Se on heijastin. Hei hei heijastin. Oma heijastin. Hei hei heijastin. Oh. Heijastin on hyödyllinen, kun on pimeää. Heijastimen käyttäjä ei auton alle jää. Muista aina heijastin, kun pitkin tietä käyt. Heijastimen avulla myös pimeässä näyt. Se on heijastin, hei hei heijastin, oma heijastin, hei hei heijastin, oh. Oma heijastin, oi hei heijastin, heijastin. Oma heijastin. Oma heijastin. Hei hei heijastin. Hei heijastin. Oma heijastin. Hei hei heijastin. Hei hei heijastin. Kiitoksia Helsingin poliisisoittokunta ja muista heijastin. Lasten lisäksi me halutaan tavoittaa myös nuoria, totta kai. Ja nuoret me uskotaan tavoittavamme erityisen hyvin täällä sosiaalisessa mediassa. Nykyaikana nuorison elämä on täynnä aika haastavia valintoja jo melko nuorestakin. Ja jos valitsee väärin, niin syrjäytyminen tai sivupolulle ajautuminen, se on valitettavasti monelle ihan todellinen uhka tänä päivänä. Me poliisissa halutaan, että nuori kokee meidät lähestyttävänä ja kun hän kaipaa apua tai tukea, niin hän uskaltaa ottaa meihin yhteyttä. Poliisina me toivotaan nuorten miettivän omia valintojaan. Ja vaikka joskus sattuu vähän mokaamaan, niin ei pidä lannistua. Mutta koska nuorten pään sisään pääseminen ei ole ihan helppoa, niin me päätettiin laittaa nuoret töihin. Eli laittaa nuoret tekemään videoita nuorille. Ja niinpä tämä osuus Poliisitubesta on toteutettu yhteistyössä Haaga-Helia ammattikorkeakoulun journalismin koulutusohjelman opiskelijoiden, tuotantoyhtiö Aitomedian ja Poliisihallituksen viestinnän kesken. Katsotaan tähän väliin kuvaus nuorten ohjelmasta. Jeesaa kaveria.
Nämä Jeesaa kaveria-sarjan videoiden aiheet on siis hieman rankempia, ja toivottavasti ne herättää nuoret ajattelemaan niitä omia tärkeitä valintojaan, tekemään niitä tärkeitä valintoja, pitämään huolta itsestään ja toisistaan. Sarjassa nähdään tarinoita muun muassa erilaisista valintatilanteista, joihin nuoret joutuu elämässään, ja sen lisäksi nähdään Turun vankilassa kuvattu nuorisovangin tarina, eli hashtag Jeesaa kaveria. Mutta Nuorten kanava sisältää myös toisen ohjelmaformaatin, joka on hiukan kevyempi tämän rankemman rinnalla. Siinä päähenkilöinä ei ole poliisimiehiä, vaan poliisikoiria ja poliisihevosia. Ja tämä on nimeltään Karvakonstut. Halusimmehan totta kai hiukan mukaan huumoria tälle kanavalle, ja se on kuitenkin poliisin työssä aika keskeinen asia, millä sitä rankkaa työtä jaksetaan tehdä, kun muistetaan sitä huumoria myös viljellä. Annetaan sarjan puhua puolestaan, eli hashtag karvakonstut. En gång IFK, alltid IFK. Metsi on palaad, stadin buleen kyttä. Mä tunnen nää mestat kuin oman tallini. Tänään me tultiin jätkäporukalla pitää nää jääpallohuligaanit aisoissa. Hei, mikäs sirppi se tuolla lentää? Keskity peliin, palaad. Okei, no niin. Numerolla 8, Teemu Selänne, onko se? IFK. Palaat ihan oikeesti. Jaas. Erätauon paikka. Sufeeta ja... Maistuis kyllä yksi donitsi kerma sydämellä. Ai katos, matsi alkoi jo. Näillä faneilla on kyllä ihan liian rauhallinen pössis. Sytyttäkää nyt ees yksi soihtu, että päästäis hommiin. Tsenare, kollegat. Ai, eiks meitä enää tarvitakaan? Jätetään nämä hommat noille keinotekoisille hevosvoimille. Kun ei kerran donitsia saanut, niin vedetään sitten havuja perkele. Sano, että aika eläimellistä menoa. Niin, suorastaan hevostelua oikeastaan. Joo, ja tässä kohtaa täytyy kyllä aidosti kiittää meidän oivaltavan idean saanutta yhteistyökumppania, eli Haaga Heliaa, joka on toteuttanut nämä videot. He ovat myöskin nämä opiskelijat täällä opettajiensa ohella paikalla, ja myös heitä voi haastatella tämän tilaisuuden päätteeksi. Ja kun on vauhtiin päästy, niin eiköhän mennä heti seuraavaan ohjelmakategoriaan. Joo, on nämä niin kuin valot. Kaiken kaikkiaan kehittynyt aika paljon viime vuosina. Jos katsotaan jonnekin 15 vuoden taakse, niin meillä oli niin kuin hehkulampu polttimot noissa polkupyörissä ja dynamo hyrräs siinä renkaa kyljessä ja teki siihen uraa ja pyöräili oli aivan puhki. Ja valoteho oli mitä oli. Valoteho oli mitä oli ja akut ei kestänyt tai batterit ei kestänyt kuin hetken aikaa. Kyllä se on niin kuin muuttunut, ledi on niin kuin mullistanut aivan totaalisesti tänne. Tässä on niin kuin aika monella ollut nyt pyöräilijällä nämä valot kunnossa. Tuossa oli oikein tuplavalo. Mutta sitten jos ajatellaan, niin missä muualla näitä ledejä voi nykyään niin kuin hyödyntää? Et ei pelkästään niin kuin pyöräilyssä, mutta sitten tämä, että lähdetään niin kuin eläinten kanssa liikkeelle. Että koirat, nykyään on melkoisia ledipantoja ja kaiken näköisiä. Hevosille on varmasti olemassa erilaisia vilkuttimia. Ja sitten tietysti nämä ledithän on, niin kuin, jos ajatellaan sitä valotehoa, niin kuin tuossakin tuli vastaan, niin aika tehokas oli. Ja sittenhän paljon aika monta ärsyttää nämä vilkkuvat valot pyörissä. Lakihan sanoo, tai määräykset sanoo, että pitää olla valkoista tai vaaleaa valkoista keltaista näyttävä, eteenpäin näyttävä. Et siellähän ei puhuta siitä, että pitääkö se olla kiinteä tai saako se vilkkua. Toivottavaa on, että se ei vilku, mutta parempi on vilkkuva kuin ei ollenkaan. Kyllä. Tuolla näkyy, kato, hyvin renkaihin integroitu tuommoinen heijastin nauha ja sitten valot päälle. Niin. Tuossa on niin kuin hyvä esimerkki semmoisesta pimeästä pyörästä, että ei ole pimeä. Valoja. Oliko siellä edessä? Edessä on valo, mutta ei taaksepäin. Ei ollut heijastimia taaksepäin, ei vaatteissa ollut, niin huonosti sen sieltä havaitsi. Että mutta kyllä kaiken A ja O on tämä näkyvyys näin pimeillä, että tuoltakin tulee ihminen, ei heijastimia. Ei näy mitään. Joo. Et jos heijastinta lähtee ostamaan, sekin kannattaa tsekata, että
miten hyvä heijastuvuus siinä on. Harva sitä toki tekee. Missä sä luulet, että on niinku eniten heijastimia? Lenkkeilijöissä. Mä luulen, että niitä löytyy tuolta piirongin laatikoista. Se on totta. Sinne ne vaan kertyy. Siellä ei paljon auta. Mennään katsoa. Tässä on nyt hyvä paikka tarkastella vähän noita polkupyörän valoja. Ja... joo, tässä menee hyvä kevyen liikenteen väylä. Kyllä, kyllä. Mut kyllä se, niin kun, tuolta kun tulee toi fillari, niin kyllä näkyy uskomattoman kauas. Kyllä se jututetaan kuitenkin pyöräilijä. Katellaan vähän polkupyörien kuntoa, mutta sulla on tosi hienosti täällä lamppuja, sulla on kypäräkin. Mahtavaa. Sivuheijastimet täällä. Aivan loistavaa. Sulla on kissankin silmä täällä. Sulla on ihan viimeisen päälle. Päivän paras suoritus. Ihan hienoa. Ei mitään. Turvallista matkaa. Kiitettävä suoritus. Joo. Mitäs me opittiin tänään? Polkupyörällä pitää olla valo. Pimeän aikaan. Tai hämärän. Joo. Päiväsaikaan saa ajaa pyörällä, jos ei ole valoa ollenkaan. Kyllä. Se pitää olla valkoista tai vaaleankeltaista näyttävä. Voi vilkkua. Ja sitten jos taaksepäin valoa, niin se pitää olla punainen. Joo. Ja sitten heijastimet, mutta ne nyt on kyllä aika pitkälti tehdasasenteisesti. Kyllä. Yleensä pyörissä. Ja sitten kypärä tietenkin on aina suositeltavaa ja sitä tulee yleensä käyttää. Kyllä, kyllä. Eli lainsäätäjä on toivonut, että kypärää käytetään. Siinä näimme liikenteen konkarit Denniksen ja Heikin. Ja itse asiassa Dennis on meillä täällä tänään paikalla, joten ylikomissario Dennis Pastersteini, tervetuloa lavalle. Otin jo varas lähdön nähtävästi ennen kuin kutsuitkaan. Niin, kerropas nyt vähän, että mistä teille tuli idea tällaisen ohjelman tekemiseen? No poliisillehan tulee aika paljon palautetta päivittäin. Voi tulla useitakin, jos kysellään erilaisia liikenneasioita. Ja sitten mietittiin, että monenlaista on, mutta onko tämän tyyppistä, missä niin kuin videolla TV-ruudussa näkyy, niin kuin, ja niin tultiin, että ei ole. Ja sitten keskusteltiin pohan suuntaan ja samaan aikaan tämä projekti lähti käyntiin ja meidät sitten kysyttiin, että ollaanko kiinnostuneita ja jos isänmaa kutsuu, niin tokihan me lähdetään. Loistavaa. No Dennis, millaista se sarjan tekeminen oli? Millaista oli olla kamera edessä? No sehän on hiukan kiusallista ja omalta mukavuusalueelta poistumista, ja, mutta kyllä se vaan niin on, että pitää uskaltaa ja haastaa itteensä ja välillä tulee sitten kaatumisia ja nostaa ja taas jatketaan. Oikein. Jäikö jotain erityistä mieleen näistä filmauksista? No se jäi niin kuin mieleen, että kun aloitettiin, niin yhdellä otoksella lähdetään liikkeelle ja sitä periaatetta noudatettiin ja se kyllä nyt näkyi tuossa, että aitoja ilmeitä ja aitoja tunteita ja aitoja tilanteita, mutta toivottavasti katsojat ovat tyytyväisiä, että itse ehkä olisi voinut mennä paremminkin, mutta hyvä näin. Kuten myös, ja sitähän se poliisityö on, että ei voida ottaa jotain tilannetta uusiksi, vaan eletään hetkessä. Kyllä. Kiitoksia, Dennis. Kiitos. Ja muistakaa hashtagki Dennis et Heikki. Ja nämä Denniksen ja Heikin videothan löytyy myös på svenska. Jäljellä meillä on vielä yksi ohjelmakategoria, vinkkivideot eli vinkkari. Ja tässäkin kannattaa muistaa siis hashtag vinkkari. Korhonen. Poliisi ei koskaan tule luoksesi kyselemään pankkikortin tunnuslukuja, eikä kysele sitä puhelimessakaan. Jos epäilet soittajan olevan valepoliisi, kysy missä laitoksessa hän työskentelee. Soita sitten laitoksen keskuksen kautta ja pyydä yhdistämään kyseiselle poliisille. Joo, no sopisiko jos mä vaikka soitan teille takaisin? Sanoisitteko teidän nimen ja poliisilaitoksen, missä työskentelette? Vanhempi rikoskonstaapeli
Okei, joo, kiitos. No mä soitan ihan hetken päästä teille takaisin. Palataan. Heippa. Mäkin on muuten Sisä-Suomen poliisilaitoksesta ja täytyy sanoa, että meilläkin on useampi Virtanen. No hätösiä on kyllä vähän vähemmän. No nyt te viimeistään tiedätte, että poliisi ei todellakaan koskaan kysy niitä pankkitunnuksia. Ja tämän kaltaisia videoita olemme julkaiseet jo aikaisemminkin ja niille on selkeä tilaus olemassa. Eli kyse on tällaisista neuvo-vinkkivideoista ihmisten tavalliseen arkeen liittyvistä askareista ja semmoisista tilanteista, joita siellä kohdataan. Esimerkiksi, mitä teen, kun näen maassa makaavan ihmisen, kuinka vältän joutumasta mökkimurron kohteeksi, tai milloin voin ottaa kiinni verekseltään rikoksen tekijä. Ja tämän sarjan tarkoitus on tosiaan olla ennaltaehkäisevä, ja jopa niin, ettei ihmisten tarvitsisi ajautua tilanteisiin, jossa tarvitsevat poliisin apua. Vaikka totta kai me autetaan, kun meitä tarvitaan. Totta kai, ja Oxo på svenska, kuten myös vinkkari, löytyy myös ruotsinkielisenä. Sitten meillä pitäisi olla vissiinkin soittokuntaa, mutta meillä ei vielä sieltä, eikös näin? Juuri näin. Eli Helsingin poliisisoittokunta esittää meille hetken päästä musiikkia. Okei. Me ollaan tässä vaiheessa nyt esitelty kaikki nämä 6 eri ohjelmakategoriaa, joita poliisitubesta te voitte seurata. Ensimmäiset ohjelmat ovat itse asiassa siellä jo nyt katsottavissa. Uutta sisältöä julkaistaan sinne ihan tasaisena virtana, ainakin kesäkuun alkuun saakka. Laita siis tilaukseen jo tänään poliisitube. Ja poliisitubella me halutaan osaltaan juhlistaa 100 vuotta täyttävää itsenäistä Suomea. Ja se, jääkö tämä ensimmäinen tuotantokausi viimeiseksi, se on teidän katsojien päätäntävallassa. Eli ei kun sinne poliisitubeen katsomaan, jakamaan ja tykkäilemään näistä videoista. Ottakaa tilaukseen tämä kanava. Ja Helsingin poliisisoittokunta esittää meille tosiaan vielä 1 kappaleen, ja tämän esityksen jälkeen te voitte aivan vapaasti haastatella kaikkia täällä paikalla olijoita. Yhtä lailla poliisitupen ohjelmien esiintyjiä, videoblokkaajia, haakahelijan opiskelijoita, opettajia, Aitomedian vastaavaa tuottajaa Jutta Tuomaalaa, poliisin viestintäpäällikkö Marko Luotosta, poliisiylijohtaja Seppo Kolehmaista ja muita henkilöitä. Kiitos sinulle, että olit täällä paikalla tänään. Kiitos myös sinne suoran lähetyksen katsojille ja tilaa poliisitube. Tiedätkö muuten, mikä päivä tänään on? Perjantai. 13. Joo. Joten olkaa varovaisia siellä ulkona. Let's be careful out there. No niin, ja Helsingin poliisisoittokunta, olkaa hyvä. Valppain mielin muista sä aina vaaroja liikenteen. Kaikki säännöt mieleesi paina, painan ne tarkalleen. Säännöt ne vasta auttavat lasta turvassa kulkemaan. Vältä vaaraa uhmailemasta, sääntöjä seuraa vaan. Muista aina liikenteessä, monta vaaraa ompi eessä. Siksi valpas aina mieli, se on turva verraton.
Suojatietä muista sä käyttää, se kadun poikki vie. Valko viiva ohjaa ja näyttää, missä on suojatie. Näin vasemmalle ja oikealle katsahda sittenkin. Silloin et jää autojen alle ja tiesi on turvaisin. Muista aina liikenteessä, monta vaaraa ompi eessä. Siksi valpas aina mieli, se on turva verraton. Muista aina liikenteessä, monta vaaraa ompi eessä. Siksi valpas aina mieli, se on turva verraton.